No niin, morjesta. Ja sittenpä tehdään tämän vuoden viimeinen brändytesti, mikä olisi pitänyt tehdä jo marraskuulla, mutta venähti näin pitkälle, mutta tehdään nyt kuitenkin näin joulun alla. Elikkä tämmönen kuin Tronnes VSOP Reserve ja luomutuote vielä kaiken lisäksi. Siellä ei ole mitään ihmeellisellä takana. Vähäisesti vaan tekstiä. Joo. Noin se narahtaa iloisesti auki. Ei ollut omassa vakioalkossa myynnissä tätä, niin sen takia venähti tämä ostaminen näin pitkälle. Nyt on käyty taas eri alkoissa seikkailemassa, niin lopultakin sain tämänkin testiin. Tämmöstähän se on. Semmonen aika makkea hedelmäinen, jopa päärynäinen tuoksu, sanoisinko. Joo, maistellaan. Lämmittää silleen mieluusti. Alkoholi ei ainakaan pahasti hyökkää esille. Toki 3/6, mutta että ei silleen niinku etanolimaisesti maistu. Kyllä se on maussakin vähän semmonen, vähän tulee niinku päärynä mieleen tuosta hedelmäisyydestä silleen jännästi. Ja jos oikein tarkkaan rupes analysoimaan, niin ehkä jopa vähän semmosia suklaasia vivahteita. No niistä nyt en mene vannomaan, mutta ainakin tuo päärynäinen hedelmäisyys on ihan selvästi läsnä. Ja lämmittää silleen lempeästi, sanottaanko näin. Joo. Siinäpä se aika lailla on tämä maku. Lempeän lämmittävä, päärynäisen hedelmäinen, tai ainakin hedelmäinen. Vähän semmonen niin kuin pehmeänomainen, pehmeähkö. Ehkä aavistuksen suklainen kautta kaakainen, en osaa sanoa sitä varmaksi, mutta hedelmäinen nyt ainakin. Sen voin sanoa ihan varmaksi. Ei paha, ei ollenkaan. Jos alle 16 ekellä saa tämmöisen 0,5 litran pullon, niin täytyy sanoa, että on hintalaatusuhde kohdallaan tässä puterissa, ehdottomasti. Joo. Mutta voin suositella tätä brändyä maisteltavaksi. Mitähän minä antaisin tälle pisteitä? Unohdattaa nämä puolikkaat ja plussat tällä kertaa taas. Annetaan tasan 8/10 tälle brändylle arvosanaksi. Joo. Viimeinen juomatestivideo ennen joulua. Että ei muuta kuin hyvää joulua vaan sinne itse kullekin. Se on hei hei.